Moi kaikille ja tervetuloa takaisin tänne mun YouTube-kanavalle. Mä oon tällä hetkellä jossain keskellä ei mitään ja istun täällä nurmikolla, koska mä ajattelin tänään kuvata semmosen videon, missä mä testaisin Bambin IQ-tasoa. Ja te tiedätte, että mun mielestä on välillä aika noloa vlogata tällä ihmisten ilmoilla, joten mä just käytin puoli tuntia mun elämästä ja yritin ajella pitkin Vantaata ja etsiä paikan, missä ei olisi niin paljon ihmisiä, mutta aurinko edelleen paistaisi. Niin rukoillaan nyt, tänne ei tule kauheasti ihmisiä. Ja mä sain tosiaan idean tähän videoon Therese Lindgreniltä ja sit mä oon nähnyt myös, että Patu Emilia on tehnyt samantyylisen videon, niin mä voin linkata niiden videot tuohon alas, plus että mä oon tehnyt aikaisemminkin Bambin kanssa tämän tyylisiä videoita, niin jos et ole nähnyt niitä, voitte mennä katsoa nekin. Mut tähän testiin kuuluu siis 4 eri tehtävää. Ja sit mä tuun ajastimella kattoo, kauan Bambilla kestää suorittaa nää, jonka mukaan sä saa sit pisteitä. Meillä on enää yksi kysymys jäljellä tässä vaiheessa, ja se on se, että Bambi, ootko sä valmis? Okei, eli ensimmäinen tehtävä on se, että mä tuun laittaa Bambin pään päälle tämmösen neuleen. Ja jos se pääsee tän alta pois alle 10 sekunnissa, se saa 3 pistettä. Jos sillä kestää alle 20 sekuntia, se saa 2 pistettä. Ja jos sillä kestää yli 20 sekuntia, niin sit se saa 1 pisteen. Ja mä oon aikaisemminkin tehnyt jotain tällaisia testejä Bambille, niin välillä se on tosi fiksu, mutta välillä se on kyllä vähän aivoton, jos näin itse saan sanoa. Niin Bambi, nyt sulla on mahdollisuus näyttää kaikille, kuinka fiksu sä oot, joten otetaan tästä hyvä asento sulle. Bambi, istu. Okei, mulla on ajastin tässä valmiina. Kata, maahan. Bambi, maahan. Tää ei oo tehtävä, mut sä et edes löydy tästä. Halo, Bambi, nyt kuuntele. Maahan. Hyvä. Okei, Bambi, kato. Nyt on tärkeä tehtävä. N, Y, T, nyt. 4, 5, 6, 7. Hallo. Bambil kesti 14 sekuntia ottaa toi pois. Aluksi näytti vähän siltä, että se ei kyllä olisi ottamassa tuota pois päivääkään, mutta ihan hyvä. Bambi saa siis tästä 2 pistettä. Okei, nyt on seuraavan testin vuoro, eli tähän testiin tarvitsi oikeasti jotain tyyliä mukea tai kuppe tai semmoista, mutta mulla ei ole mitään sellaisia, niin mä yritän tehdä sen nyt tälleen Linda-stylella. Eli mulla on 3 dumla tämmöstä tyhjää karkkipaperia, ja mä tuun laittaa yhteen näistä namin, ja mä tuun näyttää Bambille, mihin niistä mä laitan sen namin. Sen jälkeen me mennään Bambin kanssa vähän kävelee tonne ja tullaan takaisin ja katsotaan, jos se muistaa, missä se nami oli. Eli jos se heti ensimmäisellä menee nuuhkiin tai yrittää syödä sitä karkkia, missä on se nami, niin sit saa siitä 3 pistettä. Ja sitten taas, jos se tokana löytää sen, saa 2, ja jos se vikana, niin sit saa 1. Eli tässä on mun nami. Mä laitan sen tähän ulomaiseen. Ja jotta nää ei tuule pois, niin mä laitan tänne sisälle pienet kivet. Odota, ei me nyt tehdä timppuja. Ei me tehdä timppuja nyt. Odota. Ja kato Bambi, kato. Nami, nam. Siinä on nami. Ei, odota. Kato. Nami, se menee tänne. Täällä on nami. Hyvä. Muistatko Bambi? Nami. Kato, nami. Noniin, nyt me mennään vähän kävelemään. Tänne, Bambi. Siis mä kyllä vähän epäilen, että miten se tulee selviytyä tosta, koska vaikka se olisi heti saanut ottaa sen namin, niin se silti ei olisi tajunnut, että se on siinä. Okei, ootko Bambi valmis? Halo! Okei, tää ei nyt mene kauhean. Bambi! Ole hyvä! Wow, se meni ensin sen luo! Bambi, missä nami? Hyvä tyttö, hyvä! Ole hyvä! Mä sanoisin kyllä, että toi lasketaan, koska se meni ensimmäisenä sen namin luokse. Ja sit se kesti hetki tässä, kun se nuuhki niitä, mutta se on mun mielestä ehkä vähän
vaikea sit siitä arvioida, koska totta kai se nuuhkii kaikki läpi, että missä se Nami on. Mut se meni ensimmäisenä sen luokse, missä se Nami oli. Eli mä antaisin Bambille siitä kyllä 3 pistettä. Okei, tätä seuraavaa testiä varten mä tarviin vähän järeempiä aseita. Eli mun täytyy nytten liikata tähän keskelle reikä, jotta mä pystyn laittaa tän seisoo silleen, että mä menen toiselle puolelle herkunkaan ja Bambi on toisella puolella. Ja sit me katsotaan, kun mä kutsun sitä, että kiertääks se tän vai yrittääks mennä ton ihan liian pienen reijän läpi. DIY time. Siis tähän on oikeesti olemassa jotkut tietyt mitatkin, mutta mun mielestä siinä pitää ehkä vähän miettiä sitä koiran kokoa, että eihän joku Dobermanni voi tehdä samalla mitoilla tätä kuin joku Chihuahua, koska sehän... Okei, miksi mä aina valitsen sanoa Chihuahua, koska mä en osaa lausua sitä, mutta joku pieni koira saattaisi ihan hyvin yli mahtua tästä läpi. A few moments later. Okei, mä tein tästä nyt tän kokoisen. Tää on paljon isompi kuin näissä muissa testeissä, mitä mä oon nähnyt. Mut jotta tässä olisi oikeasti haastettu Bambille, niin tän pitää olla sen kokonen, että se joutuu miettimään, että mahtuuko se tästä läpi vai ei. Eli nyt otetaan herkut ja mennään testaamaan tää Bambu. Okei, mä toivon, että tää näkyy nyt tarpeeksi hyvin. Mä laitan Bambin nyt tohon toiselle puolelle ja sit sen jälkeen... Noniin. Mä tuun ravistelemaan tuota pussia ja kutsun sen nimeä, niin katsotaan. Mä toivon, että se ei lähde tunkemaan tosta läpi, koska sit mä joudun varmaan leikkaa ton auki. Istu. Istu. Hyvä. Istu. Laitko. Tässä on nyt Namia. Bambi. Halo, kato. Tässä on Namia. Ja hyvä tyttö! Hyvä! Wow! Bambi ei yrittänyt mennä tosta läpi. Katsotaan vielä kerran, jos tää oli vaan tuuria. Joo. Odota, paikka. Odota. Oh, tuli! Ei, fiksu koira. Tuli. Ja hyppii! Tuli tänne. Wow, hieno tytti! Okei, nyt olisi sit viimeisen tehtävän aika. Aurinko alkaakin kohta laskea tässä näin. Ja siis oikeesti mun pitää nyt itekin antaa itselläni papukojen merkki tästä mun luovuudesta, koska siis ihan oikeesti katsokaa, mitä mä oon käyttänyt ton rakentamiseen. Eli tässä vikassa tehtävässä, niin mä tuun laittaa Namin tän alle, niin että Bambin pää ei mahu sinne, jolloin se joutuu käyttämään sen tassuun, jotta saa sen pois. Ja siis mä oon käyttänyt tän jutun rakentamiseen mun autosta. Tällaista palasta. Sitten mulla on 2 kenkää ja tämmönen random pussi. Että tähän pitäisi oikeasti käyttää jotain sohvaa, että laittaa niinku sohvan alle sen. Mut mun sohva on liian korkea, että Bambi mahtuu sinne tyyli alle, joten mä voin käyttää sitä. Niin nyt testataan tällä. Bambi, tuppa tänne. Tässä. Hyvä. Odota. Mä laitan sinne nyt 2 Namia, eli toinen on vähän lähempänä. Katsotaan, jos se onnistuu tästä. Bambi, ole hyvä. Ole hyvä. Ei. Fuskausta! Ei, stop! Ei, Bambi. Okei, mä pidän nyt tosta jutusta kiinni, että se ei voi työntää sitä. Bambi, ole hyvä! Ole hyvä! Missä Nami? Missä Nami? Missä se Nami on? Missä se Nami on? Bambi, se on siellä se Nami. Kato! Kato! Ei! Ei syödä sitä! Nami! Hyvä! Joo, käytä tassu, Bambi! Ei! Okei. Okei, voi olla, että tää mun viritelmä oli jotenkin huono, että Bambi ei hiffannut tätä. Mut mä kokeilen nyt 2 kertaa, eikä se saanut sitä Nami otettua tassulla, niin mä antaisin sillä nyt valitettavasti 1 pisteen tästä tehtävästä. Mut mä oon silti aika yllättynyt, että se suoriutui noin hyvin noista muista. Eli ekasta tehtävästä Bambi sai 2 pistettä, ja tokasta tehtävästä se sai 3 pistettä, ja tästä vikasta 1 pisteen, eli yhteensä Bambi sai 6 pistettä. Wow, olen shykt. Miten Bambi, sun mielestä tää meni? Oliko kivaa? Maistuiko herkut? Nyt musta tuntuu, että tässä alkaisi olla kaikki tältä videolta. Kiitos tosi paljon, että katsoitte tänne asti. Jos te haluatte jatkossakin videoita Bambin kanssa, niin muistakaa jättää peukku, niin mä tiedän. Ja jos te kokeilette teidän koiralle tätä, niin kommentoikaa paljon pisteitä ne sai. Me kiitetään tosi paljon siitä, että olitte täällä mun kanavalla tänään.
me mennään nyt Bambin kanssa tonne kotiin syömään hyvää iltapalaa. Hei hei!